kaikille. Mun nimi on siis Miia Nahkuri ja numero on 91. Olen ollut mukana nyt kunnallispolitiikassa 4 vuotta, olen varavaltuutettu ja sen lisäksi olen istunut tuolla kulttuuri- ja vapaa-aikavaliokunnassa. Mulle tärkeitä teemoja näissä vaaleissa on toimivat sosiaali- ja terveyspalvelut ja haluan säilyttää ehdottomasti tuolla sairaalan siellä ja lisätä sinne myös vähän perusterveydenhuollon palveluita sekaan. Sen lisäksi mä haluaisin nostaa kolmannen sektorin ja yhdistykset sillä tavalla keskustelun, että niille pitää antaa enemmän tukea, koska syrjäytymistä ei voida ehkäistä pelkästään virkamiesten voimin. Ja vielä yksi erittäin tärkeä asia minulle on nuorten yhteiskuntatakuu, ja meidän ryhmällä tulee seurata sen eteenpäin viemistä. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten Hannu Nokka.